lapsiperheessä aikaa ei ole ylimääräistä, niin tää pihanhoito on jäänyt tosi retuperälle. Elikkä robottiruohonleikkuri, mitäs näistä pitäisi tietää? Hyvin yksinkertainen laite. Rajataan alue, missä se liikkuu, ja sen jälkeen töpseli seinää ja konekäyntiä vähän ajastellaan ja latausasema sijoitellaan. Eikö tässä ole hyvä kulma? No mutta miten tää keli sitten? Nyt sataa vettä. Robottileikkurissa on sellainen hieno homma, että se leikkaa kelillä kuin kelillä. Niin sato tai paisto, niin Gardena robottileikkuri leikkaa aina. Jos saat vaikka reisussa sataa vettä, niin se nurtsi pitää olla hoidettu, kun sä tuut kotiin. Silloin kun meillä palaa vihreä valo, niin asennus on mennyt onnistuneesti. Se lähtee hommiin. Periaate näissä on, että nää leikkaa käytännössä joka päivä tai lähestulkoon joka päivä. Ja sit kun pihat halutaan ihan kunnolla minttiin, niin sitten vähän akkutrimmeriä messin. Ei ole enää ongelmaa, että letkulojuus täällä, niin ainakaan siitä jää kiinni, että on vaikea kelata. Toimii.